terveydeksi. Tämänkertaisessa videossa tutustutaan salaisiin operaatioihin, jotka ovat erinäisistä syistä lipsahtaneet ajan saatossa päivänvaloon. Näitä operaatioita on suoritettu kansalaisten kustannuksella, ja vaikka yksi niistä ei koskaan päätynyt toteutukseen asti, se kertoo karun tarinan siitä, mihin vaikutusvaltaiset ihmiset ovat olleet valmiina lähtemään, ja kuinka halpana ihmishenkiä on silloin pidetty. Toisen maailmansodan nostaessa likaista päätään, Yhdysvaltojen asevoimat ryhtyivät pohtimaan biologisen sodankäynnin mahdollisuuksia ja uhkia, joita se voisi tuoda mukanaan. Mutta pelkkä pohtiminen ei tietysti kanna pitkälle. Asioita piti testata myös käytännön kautta. Ja niin alkoivat kokeet siitä, kuinka bakteerit ja niiden haitalliset myrkyt saadaan leviämään mahdollisimman tehokkaasti. Nämä kokeet vaativat totta kai koehenkilöitä, joten testit aloitettiin sotilastukikohdassa, jossa harmittomiksi todettuja mikrobeja tartutettiin sotilaisiin ja heidän kanssaan eläviin perheenjäseniin. Ennen pitkää kokeita johtaneet henkilöt tulivat kuitenkin siihen päätelmään, että sotilasperheistä koostuva koe-erä oli auttamatta liian pieni vakavasti otettavien tulosten saamiseksi. Oli siis aika siirtyä seuraavalle levelille. Ja sen he todella tekivät. Jo 70-luvun loppupuolella tuotiin julki, kuinka armeija oli suorittanut jopa 239 salaista koetta omilla autoaan tietämättömillä kansalaisillaan. Suurin näistä testeistä kantoi nimeä Operaatio Sea Spray. Vuonna 1950, syyskuun loppupuolella, armeija oli ankkuroinut laivastonsa San Franciscon rannikolle, ja sieltä käsin he suihkuttivat jättimäisillä letkuilla sankkaa bakteeripilveä ilmaan. Letkuista tupruava seos sisälsi kahta erilaista bakteeria, joiden uskottiin olevan ihmiselle harmittomia. Kuinka huomaavaista? Ainakin yksi syy, miksi testipaikaksi oli valikoitunut San Francisco, oli kaupungin yllä tunnusomaisesti leijailleva sumu. Armeija halusi selvittää, voisiko sumu auttaa ja tehostaa biologisen aseen leviämistä. Kävi ilmi, että kyllähän se auttoi. On arvioitu, että kaupungin 800 000 asukasta hengittivät miljoonia bakteereita sisuksiinsa seuraavan parin viikon aikana testien alkamisesta. Ja kuten sanottu, asukkaille ei oltu tuolloin hiskuttu sanallakaan asiasta. He elivät normaalia arkeaan, kulkivat töihin ja kouluun, kauppaan ja rannalle vapaa-aikaa viettämään. Täysin tietämättä, että he olivat parhaillaan osallistuneet asevoimien suorittamaan kokeeseen. Kokeeseen, jonka suunnitelleet pääpirut myhisivät tyytyväisinä norsunluutorneissaan ja puntaroivat samalla ahkerasti, että voisiko tämä olla se voittajatekniikka ihmisten tappamiseen. Vajaan kuukauden kuluttua salaisesta suihkutusoperaatiosta 11 San Franciscon asukasta hakeutui Stanfordin sairaalaan harvinaisen ja vakavan virtsatietulehduksen takia. Heistä 10 toipui taudista, mutta yksi kuoli 3 viikon kuluessa. Nykyään tiedetään, että toinen ilmaan suihkutetuista bakteereista voi aiheuttaa tulehduksia, erityisesti virtsa- ja hengitysteihin. On myös ehdotettu, että San Franciscon yllä leijuva bakteeripilvi saattoi olla syynä siihen, miksi kaupungissa alkoi ilmetä operaatio Sea Sprayn jälkeen normaalia enemmän keuhkokuumetta. Tekojensa seurauksista tietämättä, armeija jatkoi tyytyväisenä testejään. Yli 200 samankaltaista koetta suoritettiin ympäri maata, New Yorkista Washingtoniin. Letkuista tuutottiin ulos kaikenlaisia bakteereja ja muita mikroskooppisia hiukkasyhdisteitä, joista ainakin yhden, sinkki-kadmium-sulfidin, uskotaan nykyisin aiheuttavan syöpää. Ja koska tämäkään ei ollut vielä tarpeeksi, he suorittivat myös simuloidun hyökkäyksen Washingtonin Greyhoundin linja-autoasemalle ja lentokentälle. Mitä muuta voisi vielä keksiä omien kansalaisten kustannuksella? En tiedä kuinka monille tämä oli jo vanhaa tietoa, mutta rakkaan etelänaapurimme legendaarinen Viru-hotelli on aikanaan kätkenyt sisälleen mielenkiintoisen salaisuuden. Kylmän sodan aikaan Neuvostoliiton turvallisuuspoliisilla KGB:llä oli varsin kova fiksaatio salakuunteluun. Kun Viro pääsi 70-luvun alussa vihdoin maistelemaan turismin herkullista hedelmää, näki KGB sen mainiona mahdollisuutena harrastukselleen. Vuonna 1972 KGB otti haltuunsa Viru-hotellin kattokerroksen
ja pystytti sinne täysimittaisen salakuuntelutoimiston. Ulkopuolelta katsottuna turistit pystyivät laskemaan hotellin kohoavan 22 kerroksen korkeudelle, mutta hotellin vieraat eivät tienneet, että rakennuksen huipulla oli vielä yksi ulkopuolisen katseelta kätketty kerros. Eivätkä he tienneet sitäkään, että siellä puuhastelevat agentit toden totta tiesivät kyllä kaiken heistä. Hotellista 60 huonetta oli mikitetty pysyvästi, ja loput pystyttiin mikittämään nopealla aikataululla tarpeen niin vaatiessa. Kaikki hotellihuoneessa käydyt keskustelut kulkeutuivat johtoja pitkin KGB:n korviin. Toiveissa oli napata haaviin mehevää informaatiota kansainvälisiltä bisneshenkilöiltä, joita vieraili usein hotellissa. Samalla he vähät välittivät ihmisten yksityisyydestä ja saivat varmasti monet makeat naurut kuunnellessaan kunnollisten kansalaisten örveltämistä ja mitä vielä. KGB sai virua omassa rauhassaan viruhotellin piilopenthousissa jopa 2 vuosikymmenen ajan, kunnes Neuvostoliiton kaatuminen sai pojat pakkaamaan laukut ja palaamaan kotiin. Samanlaista yksilön yksityisyyttä rikkovaa hassuttelua on tietysti harrastettu ristiin rastiin ympäri maailmaa. Ja onhan yksityisyys käsitteenäkin lähinnä vitsi nykypäivän standardeilla. Mutta hauskaa oppia, miten asiat on ennen aikaan hoidettu. Julkisiin rakennuksiin kyhätyistä piilopaikoista puheen ollen. Yhdysvaltain hätätilavirasto FEMA on Harry Martinin ja David Colin tutkimuksen mukaan törsäillyt 1,3 miljardia dollaria salaisten bunkkereiden rakentamiseen, jonne isokenkäiset pääsevät turvaan, mikäli tilanne äityy maankamaralla liian kuumottavaksi. Projekti Greek Island kertoo tarinan siitä, kuinka yksi tällainen bunkkeri rakennettiin suoraan Länsi-Virginian Greenbrie-hotellin alapuolelle. 50-luvun loppupuolella hallitus oli tehnyt kyseisen turistikohteen kanssa sopimuksen, että bunkkeri rakennetaan hotellin uuden siiven alapuolelle, ja että projektin todellinen tarkoitusperä peitellään, kutsumalla sitä yksinkertaisesti maan alla tapahtuvaksi remontiksi. Bunkkeri suunniteltiin kongressin turvasatamaksi, mikäli he onnistuisivat sörkkimään asiat tarpeeksi pahaan solmuun, siis ydinsotaa vastaavaan umpisolmuun. Kyllä sitä nyt nukkuu yönsä paremmin, kun tietää, että isoveli pääsee pahan paikan tullen turvaan, eikö totta? Bunkkerille kaivettiin tila maan uumeniin, samalla kun uutta siipeä rakennettiin. Eikä siitä tehty mitään kosteaa ja pimeää betonikuutiota, vaan monikerroksinen pommisuoja, josta löytyi useita huonetiloja eri käyttötarkoituksiin. Sikäli melko röyhkeä veto, kun miettii, että turvabunkkerin yläpuolella sijaitsee hotelli, jonka vierailla tai henkilöstöllä ei olisi mitään asiaa sinne, mikäli ydinsota tai muu katastrofi puhkeaisi. Projekti Greek Island toteutettiin Forsyth Associates peiteyrityksen nimissä. Ja bunkkeri piilotteli hotellin alla käyttämättömänä 30 vuotta, kunnes Washington Post-sanomalehti toi asian julkisuuteen, ja projekti lakkautettiin vähin äänin, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan. Tuskin pommisuojaa sieltä poiskaan revittiin. On syytä uskoa, että samankaltaisia turvasatamia löytyy monista paikoista pitkin maailmaa, mutta eipä sillä toisaalta niin väliä ole, koska niitä ei ole rakennettu meitä varten. Monissa salaliittoteorioissa kuulee puhuttavan false flag-termistä. Sillä tarkoitetaan niin sanottua lavastettua hyökkäystä, jonka alkuperäinen tekijä pidetään pimennossa ja syy heitetään jonkin vihollisen niskaan. Tällaisella lavastetulla hyökkäyksellä voidaan sitten oikeuttaa esimerkiksi hyökkäys vihollismaahan. Toisin sanoen, maa haavoittaa tahallisesti itseään, joko simuloidusti tai pahimmillaan jopa oikean terrori-iskun tai muun sabotaasin avulla. Ja sen jälkeen syyttävä sormi osoitetaan julkisesti haluttuun kohteeseen. Kansa raivoaa ja janoaa kostoa sille, jolla ei oikeasti ollut mitään tekemistä koko asian kanssa. Mutta sehän kuulostaa täysin älyttömältä. Miten kukaan tai mikään maata johtava taho olisi valmis tappamaan viattomia ihmisiä, vieläpä omalta maaperältään, vain siksi, että saadaan hyvä syy lähteä tappelemaan myös vieraisiin pöytiin? Tämä seuraava operaatio ei koskaan edennyt ehdotusta pidemmälle, sillä sen aikainen Yhdysvaltain presidentti Kennedy tyrmäsi idean täysin. Mutta on kylmäävää ajatella, että operaatiosta on tehty täysin virallinen ehdotus, ja että jos kyseessä olisi ollut joku lepsumpi presidentti, se olisi mahdollisesti jopa toteutettu. Operaatio Northwoods oli idea, joka syntyi Yhdysvaltojen puolustusministeriössä vuonna 1962. Kylmäverinen ehdotus oli, että CIA ja muut maan hallituksen toimijat lavastavat ja todella suorittavat terroritekoja
Amerikan armeijaa ja siviilejä vastaan. Ehdotus tarjosi varsin ystävällisesti myös erilaisia keinoja näiden tekojen toteuttamiseen, kuten esimerkiksi lentokoneiden kaappausta ja alasampumista, armeijan sota-aluksen räjäyttämistä ja väkivaltaisten terrori-iskujen kohdistamista maan kaupunkeihin. Tämän jälkeen oli vuorossa operaation seuraava vaihe. Näistä hirmuteoista tultaisiin julkisesti syyttämään Kuuban hallitusta. Sen jälkeen Yhdysvaltain sotilaat nostaisivat kiväärit kainaloon isänmaallisella tarmolla, ja siviilit lähettäisivät heidät matkaan raikuvin aplodein. Mutta miksi Kuuba, saattaa viaton pieni pullaporsas kysyä. No katsohan, vuonna 1959 Kuuban valtaan nousseen Fidel Castron puuhastelut olivat alkaneet huolestuttaa Yhdysvaltoja. Hän oli nimittäin ryhtynyt rakentamaan uutta, kommunistipainotteista Kuuban hallitusta ja lämmitellyt välejään myös Neuvostoliiton kanssa. Ja sehän ei tietysti käy päinsä, varsinkaan näin kylmän sodan aikaan. Operaatio ehdotti luomaan julkista tukea sodan aloittamiselle Kuubaa vastaan, syyttämällä sitä terroriteoista, jotka olivat todellisuudessa Yhdysvaltain hallituksen itsensä suorittamia. Kuten aiemmin mainittiin, operaation tarjoiluehdotukseen sisältyi kaappauksia ja pommituksia, jonka jälkeen tuotaisiin julki väärennettyjä todistusaineistoja siitä, että Kuuban hallitus olisi ollut tekojen takana. Ehdotuksessa oli lukenut muun muassa, että suunnitelman toivottuna tuloksena olisi saattaa Yhdysvallat näennäisen kärsivään asemaan varomattoman ja edesvastuuttoman Kuuban takia, ja että tarkoituksena on luoda kansainvälinen mielikuva siitä, että Kuuba on uhka läntisen pallonpuoliskon rauhalle. Ja mitä tämä sitten tarkoittaisi käytännön tasolla? Se tarkoittaisi todellisia tai simuloituja hyökkäyksiä armeijaa ja siviilejä vastaan. Paperissa suositeltiin kehittämään kommunistisen Kuuban pelottelukampanjoita Floridan kaupunkeihin sekä myös itse pääkallopaikalle Washingtoniin. Tämän epähumaanin operaation suunnitelman oli allekirjoittanut Yhdysvaltain puolustushaarakomitean neuvoston puheenjohtaja kenraali Lyman Lemnitzer, jonka jälkeen paperi oli lähetetty puolustusministeriön tarkasteltavaksi. Lopulta Kennedy oli huutanut stuntin seis, ja projekti oli täten jäänyt vain mielipuolisten paskiaisten päiväunneksi. Kuten monista muistakin tämän kanavan aiheista, myös tästä herää kysymyksiä. Tällä kertaa ainakin sellainen, että jos näitä taktiikoita pidetään vaikutusvaltaisten ihmisten palavereissa sopivana, ja ottaen huomioon, että vastaavanlaisia strategioita on jo käytetty, esimerkkinä historialliset Mainilan laukaukset, niin kuinka monta lavastettua hyökkäysoperaatiota onkaan onnistuneesti toteutettu suoraan silmiemme edessä? Tuskin kukaan meistä on todellisuudessa niin naivi, että uskoisi maailman hallitusten toimivan aina täysin rehellisesti ja vilpittömästi ja ihmisten etujen mukaisesti. Sehän nyt on selvä. Mutta kannattaa myös varoa tippumasta sinne toiseen ääripäähän, jonka syvänteissä uskotaan kaiken olevan täysin ja pelkästään meitä vastaan. Mutta jos historia on opettanut meille mitään, niin ainakin sen, että tiukan paikan tullen ihminen tuppaa ajattelemaan omaa henkilökohtaista etuaan. Ehkä jopa enemmän, kun haluaisimme myöntää. Kiitos katsomisesta, kiitos jäsenille. Ihmetellään taas ensi videossa.